Mulla sehän on sunnuntaa päivä ja tai aamu. Nyt lähdetään käymään tuolla. Nyt tehdään semmonen juttu tässä, että lähdetään käymään tuolla rompemarkkinoilla, kun perkele rompepäivillä. Rompepäivät, ne on tuolla Koljonvirrellä. Se on semmonen, miskä sitä nyt kuhtus. Siellä on kaikkea rojua ja vähän niinku jotkut rompe. Siellä on kaikki. No kato ottaa vittu sitten, en minä osaa selittää mitkä ne. Nyt on testissä Grandi. Grandi juoma. Tuossa on tommonen dinosaurus. No niin, it's time to test. Hetkinen. Niin tämä vitun pönikkä maksoi euron. Siis euron. Tämmönen vitun räklän paskan kokoinen paska maksoi euron. Jossain tämmöstä vitun paskanmakuista mehua saata. Ei tälle voi nyt 2-5. Se enempää tälle ei voi kyllä nyt antaa. Tämmöselle kusetusmehulle vittu. Mutta juu, on nyt kun on aloitettu perkele. Muodantana sitten niin tuota. Minähän tuonne potuun Facebookiin laitan siitä, niin minä saan tuosta ekspertiltä 2 viikkoa käyttö, niin Sonyn uusimman aktion kameran ja tuota otetaan se testi käyttö siinä ja kuvalla ja tuota, että mitä Sonyn kamerastakin on videota kahtonut, niin just niinku hämäräolosuhteet saattaa olla paremmat siinä kuin GoProssa. Että GoPro tarvii aika paljon valloa. Olla sitten, että minä kyllä sen Sonyn kameran ostan, että minä sitten sen testin jakson jälkeen niin suon sen aika halavalla sitten, jos minä haluan, että tuota eihän niitä noita eihän näitä kameroita ikinä liikkoo, että joka tilanteessa vähän omalaista kameroita ja näin, niin että tämähän se minun työkalu on. Kamera on minun työkalu ja tuota, näin poispäin. Herre. Ei satuta. Eikö se vaan ilmaisis mä? Ei. Minkä takia? Ei kun kaikilta pitää. Vitosen maksaa. Vitos. Onpa kallis. No tuota, me ollaan vain täällä töissä. Mitä sanon näin? Onko sulla kamera niin kuin no, on. Jaa. Se mennään tuonne YouTube. Haetteko sinä näitä juu? No ei. Siinä löytyisi hattuja ensimmäisenä. Olisiko teillä mitään harvinaisuuksia? Siinä olisi katsottu tommonen kunnon puukko. Tuo voisi olla keikkahommille hyvä. Uusi vepaasta. Tämä on tavallaan niinku kirpputori ja siellä on ympärissä ihmisiä myymässä kaikkea. Ois Zubelsille uusi mopo. Tunturi Supersport. Tiellähän ne on, tiellähän on pappa Tunturi. Joo, pitäähän ne olla. Vanahan legendarinen pappa Tunturi. Kyllä, 63 ja 70. 6,3. Tuossa. Niin tuossa. Joo. Paljonko maksaa tuommoinen pappa? 2,250. Tämä on 1000. Punainen maksaa 2 000 ja tämä tonni. On pappatunturit arvossa. Kaksi tonnia pappatunturista. Taianpa toiset jätteen välistä. Taijapa nyt tällä kertaa jätti ton pappatunturin homman välistä kyllä. Että. Tuomosen osti. Pitäähän se nyt mersumiehellä sitten olla tämmönen. Mersu. Abomemperi. Niin, on kamera. Mitä sen katsoit?
mikä sulla on semmoinen into ihmisiä kuvaa? Enhän minä ihmisiä kuvaa, kun minä kuvaan tämä omaa arkki. Mikä heksu on? Tiellä se vielä tämä pyssy, sama pyssy. Siinä on aito, oikein 9 millin. Siinä on kypärä. Eipä ole kallis kypärä. Vitos. Tuossa se saattaa olla kuule kallis mopo. Soliver Exportti. Varmaan maksaa yli 2 000. Vittu mikä skärri se tämä on. Siinä on joku tommonen kärri kato. Ei helvetti. Siinä on Zubel sille uusi kesämopo. Tuossa ne on kunnon luistimet saatan. Niin on joo. Niillä kun lähdet käymään, kun olin maalla torilla, niin kun lipahin teemme. Ei muuten ahista. Armeijassa kun meni rättivarat, oli tuossa näin, tuota, niin vähän liian isot saappaat. Ja nyt pelkäs, oliko jo 4-4 tuli, niin heitti mulle 4-8, mutta nyt on jo vähän liian isot. Paljonko maksaa tuommo? Ostasi, jos olisi oikein kokoista. Ostasi, jos olisi oikein kokoista. Niin, kyllä moni on käynyt, kato, tuota, niin, moni on käynyt, mutta kun on helvetin iso, niin kyllä niillä on käynyt ostajia, mutta kun on, pitäisi olla tuommoinen aika iso ukko 4 kulmaa. Niin aika muista. 4-2, 4-3 on sekin mennyt. Niin, olisi. 50 on tosiaan ne luistimet. Ei olisi ollut kallit, mutta vittu, ollut liian isot. 4-6 oli. 4-6, niin aika isot. Mutta ne on tuommoiset luistimet, ne maksaa 250-300 vähintään. Siinä on kunnon kapula. Siellähän olisi Pasille puhelimia vittu. Nokialaista löytyy ja siinäkin joku uusi Nokia. Mitä? Siinäkin on joku uusi Nokian puhelin. On. Minä tälle kameralle puhun. Jaa. Minä kuvoon, katon aina samalla näitä juttuja. Mersun ratti. Joo, tiellä olisiko Mersun ratti. Onko nämäkin Mersu? On. Nämä on kaikki Mersu, vanhoja Mersu. Nämä on jo sen verran vanhempaa malli, että siinä on Mersun kirjoja ja kaiken näköisiä ohjeita. Mä teen tähän DKV tämmöseen. Tuohon löytyy kirjoja ja tuossa on valo- ja mittaristo ja sitten on tuota roiskennäpä. Kyllä. Siinä on 108-korinen pienoismalli. Mistähän tämmösen vielä löytäis, jos ostas? Siitä saisi semmosia 80. 80? Niin. Se on keräily. Ja siinä on tää alkuperäinen laatikko on tallossa. Siinä on keräily. Pienosmalli 80 euroa. Tämmöstähän ei Mersun kyllä tarvi, tämmöstä opasta. Korjaamo käsikirja. Tää on 108-113 kalliset. Niin. Tässä on ihan kaikki ohjeet, että miten joku osa puretaan ja kasataan. Ja joo, nyt on rompepäivänä käynyt ja ihan mukava on kierrellä ja katella. Siinä on kyllä mahdottomasti on niitä ihmisiä, että satoja myyjiä ja on vaikka minkälaista rojua.
vanahoja uutta sun muuta. Ja itse en ostanut tosiaan kuin tuon Mersun avumen perään. Ja näin. Ja siellähän on tosiaan se yksi serifi, niin kuin videolla näkyy, niin kyllä minua naaratti se ukko sitä. Niin. Se ukko on siellä jo monta metriä ennen kuin minä olin siinä sen lähellä, niin se on käsi pystyssä, on siellä sormella osoitti minua. Ja minä sitten sanoin, kun ne lähempänä sitten oli, että joo, että siinä on kamera. Ja sitä kun on jo tennyt tuossa elämän aikana oppinut tunnistamaan kyllä eri ihmistyypit, niin minä tunnistin heti se, että se on se ukko jo tennyt riidan halunen, että sen piti sitä tiskin takkoa lähteä tulemaan. Ja sitten se tuli tuohon ihan minun iholle viereen. Käet oli näin, kato oikein, kato jämäkkä, se tuli ihan tuohon iholle kylykkeen. Sehän näkyi siinä videolla, se tullaan tuohon ihan kylykkeen. Tuli, ja tota, siinä seisoi, minä lähdin sitten kävelemään siitä, tota, ja niin, minä sitten siitä lähdin kävelemään, niin se seurasi vielä. Sen piti vielä lähteä perään. Niin tuota, on niitä kaikenlaista sankaria. Mutta niitä on just tuommoisia kyrpiä, ne on just tuommoisia riidahdoja. Mulla tuli heti mieleen tästä ukosta se mulle tuli heti mieleen tästä ukosta se viidakon ykä. Sehän on netissä pyrin se ukko, joka sen mopopoja kimppuun kävi ja rupesi sen kameralta repimään kypärästä, niin semmonen tuli mieleen. Semmoisen neuvon anna, että jos tuota tämmösiä tullut, niin niihin kanssa ei kannata jäädä lässyttämään yhtä. Jos tullut on kysymättä, että miksi kuvuot, niin sanoo, että minä kuvuon tässä omia juttuja ja näin ja lähtöä tilanteesta pois. Että tuota, ei niihin kannata, niille ei kannata mitään ruveta selittämään sen kummasemmin kuin lähtöä pois. Ja tuota, mutta tämä sankari, niin se piti vielä tulla perään ja siihen tuota, iholle heilumma, niin mutta siinä ei kannata kuin rauhallisesti lähteä vaan pois ja sitten tuota, mutta näitä on kaikenlaisia sankareita. Ne tunnustaa varsin, että se on tuommoiset vanahat ukot. Just tunnustaa, että tuommoiset vanahat ukot on oma elämänsä kyllästynyt, niin tuota, en tiedä mikä niillä on ongelma. Ongelma, että tuota, tämäkin on tämä ukko, niin se on just samoja ikiä isännöitsijän kanssa, että onko ne kaikki tuommoiset vanahat tuommoiset ukot, niin onko ne niin kyllästyneitä siihen elämäänsä ja pillua ei ole saatu monen vuotta, niin se on ihan pakko jokaisen kanssa sitä riittoa vittu haastaa. Ja mitä moniakin tuolla kuvasin myyjä, niin ei ne välittänyt mitään ja minä kaikille vielä sanon, että tuota, mitä minä kuvuin ja mihinkä minä kuvuin ja näin poispäin, eikä kellä ollut mitään sitä vastaan. Eikä sitäkään vastaa, että minä julkaisen näitä, niin tuota, ne kannattaa aina asiallisesti sanoa ja sanoa, että nämä mennään, minä tien tätä ja kuvalle näin, jos kysyy, ja ei siinä sen kummasen. Mutta tota, mutta tällä äijällä oli selvästi oli joku ongelma. Minä en tiedä, että tunnistiko se jopa minut, olisiko se jopa tiennyt, että minä olen pohtu. Kyllä vähän niin kuin haiskahti, että se ukko olisi, se olisi saattanut tietää jopa, kuka minä olen. Se on kuitenkin niin pitkän matkan, ennen kuin minä olin se ukon siinä luona, niin se on se sormi pystyssä siellä, niin tota, en tiedä. Mikä sankari tämä oli. Mutta eipä tässä tämän päivälle mitään. Tämä on tämmönen pikkunen rompepäivä video. Että huomenna ja huomenna tullaan varmaan sitten videota testaillaan sitä Sonyn kamerata ja näin poispäin. Mutta ei mitään. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Täältä tähän. Ja nyt vittu ne pillut paljas!